Aikuiselle on olemassa hetkinen lehti Raamatun lukemiseen, tai sitten voi käyttää e-hetkistä vaikka suoraan puhelimelta. Tämä tukee säännöllistä Raamatun lukemista ja tarjoaa joka päivälle Raamatun paikan sekä pienen opetuksen. Opetusten kirjoittajina on useita kymmeniä eri Raamatun opettajia. Lisäksi sunnuntaisin on tarjolla keskustelukysymyksiä sen päivän aiheesta, joita voi hyödyntää vaikka Raamattu-ryhmissä. Eiköhän sunkin olisi aika ottaa hetkinen Raamatun lukemiseen joka päivä.